Moro. Mä oon Tere kokoomuksen kansanedustaja, ja tässä tulee muutama sananen kännykkä kiellosta kouluissa. Nimittäin opetus- ja kulttuuriministeriö on tänään antanut esityksen kommenteille, äh, jonka mukaan puhelimien ja mobiililaitteiden käyttöä kouluissa rajoitettaisiin, kun tämä laki tulee voimaan. Ja tämä tietysti liittyy siihen äh, vuosikausia velloinen sen keskustelun siitä, että pitäisikö niille kännyköille siellä koulussa sitten tehdä jotakin vai ei, saako lapset räveltää kännykkää äh, koulupäivän aikana tai oppitunnin aikana vai ei, ja tämä nyt on lopulta aivan täysin käsittämätön keskustelu mun mielestä, koska vastaus on ilmi selvästi, että ei tietenkään pidä voida. Käydään nopeasti tätä asiaa läpi, tämä on sellainen video, mikä mun piti tehdä jo aikoja aikoja sitten, mutta ehkäpä tämä hallituksen esityksen julkistamispäivä on sitten oikea päivä tämä tehdä, mutta jopa Nuoret ja lapset itse ymmärtävät, minkälaisia ongelmia digilaitteet, älylaitteet, kännykät aiheuttavat heille itselleen ja erityisesti koulussa. Samoin tämän tiedostaa opettajat ja varmasti vanhemmat itsekin. Silti jostain syystä asialle ei ole tehty mitään. Ja me tiedetään, että se aiheuttaa älylaitteiden tuijottaminen niin aikuisissa kuin lapsessakin aiheuttaa keskittymisvaikeuksia, lyhytjänteisyyttä, Lapset saa, lapsilla saattaa unen määrä ja laatu vähentyä sen myötä, puhumattakaan nyt siitä, mitä se aiheuttaa koulussa, kun rävelletään kännykkää kesken oppituntien, häiritään opetusta, ei keskitytä olennaiseen ja niin edespäin ja niin edespäin ja hämmästyttävää onkin, että kun tähän asiaan on sitten puututtu, esimerkiksi Tuusulalaisessa alakoulussa äh, Puhelimet, niin kaikki oli onnellisempia, oppimistulokset paranivat ja niin edespäin. Sama homma kokeiltiin myllypurossa Helsingissä ja tulokset on tismalleen samanlaiset. Aina kun näitä kokeillaan, niin nähdään positiivisia tuloksia, mikä johtaakin kysymyksen, että miksi näin ei ole tehty jo kaikkialla. No viime vuonna, kun tämä keskustelu ryöpsähti kunnolla käyntiin, niin sen jälkeen itse asiassa monissa kouluissa on tehty näin. Jopa mun omien lasten kouluissa on älylaitteet pidetty repussa, ainakin tän vuoden, ja oli muistaakseni viime vuonnakin jo. Ja, ja tota, et, et, Vika ei siis ole lapsissa. Yritän sitä sanoa. Lapset osaa kyllä keskittyä, kun heiltä vaaditaan jotakin, kun heiltä otetaan ne kännykät pois ja ne vaaditaan pitämään poissa ää, näpeistä ja, ja tuota keskittymään opetuksia ja niin edespäin. Eli vika ei ole lapsissa. Uusi sukupolvi ei ole meitä vanhempia huonompi, vaan päinvastoin uusi sukupolvi on varmasti meitä hirvittävän paljon parempi. Me ollaan vaan vähän huonompia kasvattaa lapsia kuin ehkäpä edeltävä sukupolvi ja sen takia näitä ää, rajoja on nyt pakko ruveta tiukentamaan ja vaatimaan lapsilta enemmän. Ja hyvä, että, että näin tehdään, koska kautta linjan myös opettajilta tulee tietoa. Ja, ja aina se, se laulu on sama, niin kuin vaikka tässä Hesarin ä, pitkässä artikkelissa, joka käsitteli muutakin perusopetukseen ja ä, kouluihin liittyviä ongelmia, niin kaikki haastatellut opettajat ä, sanoo samaa asiaa, että nuorten keskittymiskyky on heikentynyt, pitkäjännitteisyyttä ei ole ja opiskelu väliin pitämättömästi. Tämä ei liity pelkästään kännyköihin, vaikka tässä osiossa ä, tuota, ke keskityttiin kännyköihin, mutta tämä liittyy myös siihen, mitä lapsilta vaaditaan, mitä vaaditaan kotona, mitä vaaditaan koulussa. Ja erityisesti haluan alleviivata, että koulut eivät ole kasvatuslaitoksia, ne ovat oppi oppilaitoksia ja siellä opiskellaan. Opettajan tehtävä ei ole kasvattaa sinun tai minun lapsia. Se kasvatustyö tapahtuu lähtökohtaisesti kotona ja kouluihin mennään sitten opiskelemaan. Aina kun tästä asiasta puhutaan, niin jostain ilmestyy jonkinlainen kukkahattu täti, oman elämänsä perustuslakiasiantuntija tai joku muu diletantti, joka sitten kertoo, että mitkä on nyt ne oikeat tavat rajoittaa, jos nyt edes voidaan rajoittaa tai itse asiassa ei voida rajoittaa, koska kännykän räplääminen on ihmisoikeus tai jotain muuta. No ehkä näissä kahdessa esimerkissä nyt tilanne ei ole ihan niin vakava, mutta rehellisesti sanottuna mua ärsyttää se, että aina kun tästä asiasta ää, ää, tuota, käydään keskustelua, niin, ää, niin, niin löytyy kyllä joku asiantuntija, joka sitten sanoo, että et, ku, puhelin kuuluu lapsen omistusoikeuden piiriin. No kyllä kuuluu, aivan varmasti näin. Ää, ja sananvapautta ja yksityiselämän suoja yksity, yksityiskohtia. Ää, Liittyy, totta kai ja rajoittamissa joudutaan tekemään eri oikeuksien välistä punnintaa. Eihän niinku väärässä ole, joka tässä esiinty, mutta sitten on taas, että tulkintoja, jonka mukaan koulu ei voi kieltää älypuhelimään luokkahuoneesta, sanoo asiantuntija XYZ. Ja tämä on ihan sanalla sanoen roskaa. Nimittäin niin kuin me jo nähtiin näistä aikaisemmista, Jutuista, niin totta kai voidaan kieltää. Ei sitä nyt ole varsinaisesti mikään estänyt. Kyse on enemmän rehtorien, opettajien ja erityisesti vanhempien tahtotilasta, onko sitä vaadittu ja voidaanko näin tehdä vai ei. Voidaan tehdä, ja jälleen kerran alleviivaan, aikuisten on ruvettava olemaan aikuisia. Mun mielestä on täysin käsittämätöntä, että tästä asiasta on jouduttu edes keskustelemaan aivan niin kuin se olisi joku lasten oikeus päättää oppilaitoksissa, kouluissa, koulupäivien aikana, että mitä he siellä tekee ja mitä he ei tee. Ja että käyttääkö he kännykkää, pelaako he sillä, katsooko TikTokia vai opiskellaanko siellä. Ja, ja tämä liittyy tähän äh, kodin ja koulun välisen dynamiikkaan, josta juuri aina, äh, josta Sanoin, että jos koulussa on yhä enemmän lapsia, jotka ei ole tottunut kunnioittaa aikuisia eivätkä tekemään itselle epämiellyttäviä asioita, niin se on vanhempien vika. Ja nyt onkin äh, ihan kollektiivisesti kaikkien meidän suomalaisten vanhempien aika ottaa pää pois perseestä ja ruveta olemaan äh, lapsille vanhempia. Ei kavereita, ei leikkikavereitakaan vaan ihan aiko, ä, aitoja vanhempia, jotka asettaa rajoja, vaatii lapselta asioita ja työntää heitä välillä myös epämukavuusalueelle ja opettaa heille, miten elämässä pärjätään. Minä en henkilökohtaisesti hyväksy sitä, että näin tärkeällä asialla, joka vieläpä heijastuu koko kansakunnan oppimistuloksiin, pelataan uhkapeliä, eikä sitä hyväksy myöskään Orpon hallitus. Ja, ja sen takia niin ihmettelenkin välillä, että miksi tähän asiaan suhtaudutaan niin varovaisesti. Aivan niin kuin tässä olisi jotakin uutta. Ei Ysärillä tai Kasarilla ollut kännyköitä koulussa, eikä niitä kukaan osannut sinne kaivatakaan. Siksi mä ihmettelen, että miksi aina löytyy joku, joka on valmis painamaan jarrua. Kun tässä asiassa olisi aivan ilmiselvästi parempi palata siihen, missä oltiin silloin Ysärillä tai 2000-luvun alussa, että niillä kännyköillä nyt vaan ei ollut mitään virkaa eikä tekoa siellä, siellä tota, luokkahuoneessa. Jos minä olisin vienyt aikoinaan Kasarilla tai Ysärillä kouluaikana luokkahuoneeseen vaikkapa elektroniikkapelin tai pelikortit tai lautapelin, niin ne olisi vilahtanut opettajan tuonne työpöydän laatikkoon aikamoista vauhtia, eikä multa olisi kyselty, että, että, mitä mä nyt on asiasta mieltä, tai, tai kukaan ei olisi jos kuunnelu, mä olisin ruvennut valittaa jostain perusoikeuksista. Parhaiden opettajien kanssa kävi joskus niin, että se kama ulos ikkunasta, ja ne sai sitten käydä hakemassa sieltä seuraavalla välitunnilla. Ja ehkäpä ajattelen, että jos, jos ei ala mennä oppilaalle kaaliin, se, että, että oppitunnilla ei käytetä puhelinta, niin ehkäpä sen voi sitten heivata vaikkapa sinne pihalle, jos ei muu auta. Toki ajatuksen tasolla kännykkäparkit ja sen sellaiset nyt tämän uuden lain myötä, niin, niin uskoisin, että suurimpaan osaan Suomen koulusta sitten tulee hyvät pelisäännöt. Enkä malta olla alleviivaamatta sitä, että kyse ei ole pelkästään ää, tuota, oppitunneista, vaan tämän uuden lain 20, ää, 29. pykälän mukaan. Opetuksen järjestäjä eli koulu voisi järjestyssäännössä määrätä myös siitä, että miten oppituntien ulkopuolella, eli välitunnella, ruokatunnella ja muuta, käytetään puhelimia. Ja mä oon sitä koulukuntaa, että mun mielestä esimerkiksi peruskouluikäisen, alakouluikäisen ei tarvitse tuijottaa kännykkää myöskään välitunnilla. Mä välitunnilla mennään ulos ja sinne mennään leikkiin ja oppii sosiaalisia taitoja ja niin edespäin ja niin edespäin urheileen liikkumaan ei suinkaan äh, tuijottaan kännykkää. Mä uskon, että myös lapsista tulee äh, onnellisempia, jos näin tehdään, mutta tämä niinkö, lyhykäisyydessään. Eli nyt loppuu se jossittelu tämän asian kanssa onneksi. Äh, Petteri Orpon hallitus tekee nyt tämän äh, esityksen, se on nyt kommenteilla, sitä tietenkin koko kansalaisyhteiskunta saa kommentoida, ja sitten se menee tuonne eduskunnan mankeliin, mutta uskoisin, että tämän seurauksena tullaan tekemään paljon hyviä asioita koulussa, enemmän kännykkäparkkeja, vähemmän kännykkää koulussa, enemmän oppimista, fokusta oppimiseen, liikkumista, yhdessä sosiaalisia taitoja ja niin edespäin. Ja mä väinän, että tämän, tämä laki kun tulee voimaan, niin ehkäpä kolmen tai neljän vuoden viiveellä tullaan näkemään merkittävä parannus, ei pelkästään lasten mielenterveydessä, mutta myös koulujen oppimistuloksissa, viihtyisyydessä ja niin edespäin ja niin edespäin. Joten loistavaa työtä, valtioneuvosto tai hallitus, loistavaa työtä me, katsotaan minkälaisella vauhilla tämä saadaan läpi, mutta tämä olisi tarkoitus tulla voimaan sitten ensi vuoden alusta ja, ja tota, saadaan jonkinlainen tolkku takaisin suomalaisiin peruskouluihin. Mutta sen pidemmittä puheitta täältä, kiitos ja palaamme asialle.